No niin, moikka kaikki! Eli täällä on nyt Emma puhumassa tälle kameralle, koska Rosa ei päässyt nyt kuvaamaan, kun se pitää lukea kokeeseen. Porukat ei päästä sitä meille kuvaamaan tätä videoa, niin mä nyt selitän tänne, että mitä tässä nyt oikeesti tapahtui. Annilla ei ole aika koota videoita, niin hän sitten lopetti vlogaamisen. Mutta me kyllä otetaan ilomielin Annia mukaan näihin videoihin, että sitten jos täällä Annia ei käy, niin kyllä se täällä videoissa jossakin on sitten, niin joo. Mutta no, mitäs teille kuuluu? Tai no, mulle kuuluu ihan hyvää. Mä en ottanut oikeastaan mitään tässä viime aikoina tärkeää tai jotain ihmeellistä. Mutta on tulossa nyt koeviikko, niin me voidaan tehdä Rosan ensi viikolla videon. Mutta se ei ole ihan varmaa, koska me ei tarvitse oikeesti kokeisiin varastaa tähän lukioon. Ja no niin. Paitsi hei, mun puhelin ei rikki tästä. Mä en tiedä näettekö te. Mä voin oikeastaan zoomata teille tälleen. Mä oon kyllä aika valkoinen, mutta mä en jaksa oikein välitä tästä, niin puhelin meni rikki. Tai oikeastaan me hajotettiin se, että mä saisin uuden. Sit se vaan iskatee tästä puhelimesta. Sit se oli vaan se, joo, ei saa uutta puhelinta. Mä vaan se, okei. Ja arvostaako toi kissa, kun tuossa häiritsee? Oot sanonut moi. Tästä videosta tuli niin. Ja mun ja Rosa muuten pitää ottaa sitten tällainen kuva siihen profiilikuvan kohtaan. Ja joo, mä en oo siis oikeesti mitään käsikirjoittanut tätä videota. Mä en tiedä kuinka ääni kuuluu, mä en tiedä mistä tuli valostunut, valoinen. Niin ja en mulla tänä päivänä mitään muuta tekemistä kuin pitää lukea kokeisiin. Mitä mä tehdään? Ei mulla niin kokeeseen. Sillä on aika mulla on niinku ensin toi tosta. Sitten alkaa 4. jakso. Oikeesti. Siis tää aika niinku, kun mä oon nyt lukiossa, tää on ihan sikanopeesti. Se on nopeammin kuin yläaste. Siis kun tää numeraaltausjakso, niin sille tänne tulee bla. Niinku esimerkkinä. Saadaan vähän puhelimella ja tälleen ainakin keskittyä. Sitten se on silleen, joo, meillä on käyty koko kirja läpi, että koeviikko tulossa. Hei. Et se voi maukua videossa. Video uudestaan, niin mä oikeesti tykkään. No niin, ei mulla muuta. Tästä tuli tämä vähän turhempi video ja saatte tietää, että mitä on tapahtunut ja mitä tulee tapahtumaan ja miksi minä olen täällä yksin ja niin. Joten ei mulla muuta, tässä olisi moi!